Hei ja tervetuloa rakennetun ympäristön yhteentoimivuusinfoon. Meillä on tänään aiheena yhteentoimivuustyön tulosten käyttöönotto, tulosten hyödyntäminen rakennetun ympäristön eri rooleissa. Ja tällä aiheella mennään tästä 2 tuntia eteenpäin. Tämä on tuttuun tapaan rakennettu Ryhti-hankkeeseen liittyvä yhteentoimivuusinfo. Ja tänään meillä on just tällainen käyttöönoton näkökulma tässä osana käyttöönottoprojektia, jossa KiraHub, Rambol ja rakennustietomalli on ollut mukana järkkäämässä. Meillä on tällainen 2 tunnin setti, jossa opitaan vähän tästä käyttöönoton jatkotoimista, ja sitten meillä on myös paneelikeskustelu, josta päästään tässä keskustelemaan. Chattiin voi esittää kysymyksiä, tilaisuus tallennetaan tuttuun tapaan, ja myös paikalla olijat voi sitten kysymyksiä ihan viitata. Mutta toivotan kaikille oikein antoisaa iltapäivää, ja mennään eteenpäin asiassa. Meille tulee Anssi Hänninen ympäristöministeriöltä antamaan avaussanat tähän tilaisuuteen. Kiitos Anne-Mari. Tervetuloa munkin puolesta tähän yhteentoimivuusinfoon. Mä oon tosiaan Anssi Hänninen ympäristöministeriöstä ja siellä rakennetun ympäristön tiedon yhteentoimivuutta edistämässä ja koordinoimassa. Nämä yhteentoimivuusinfot aloitettiin 4 vuotta sitten vuonna 2021 ja meillä on ollut täällä tarkoitus levittää näitä yhteentoimivuustyön tulosten ilosanomaa rakennetun ympäristön toimialalle, KIRA-alalle. Ja tämän päivän tilaisuus tulee olemaan nyt näillä näkymin viimeinen tämmöinen yhteentoimivuusinfo. Ja tässä kohtaa on jo hyvä kiittää kaikkia, että olette näitä infoja vuosien saatossa seurannut. Syy, minkä takia nämä infot päättyy, on se, että myös Ryhti-hanke päättyy nyt vuoden vaihteessa. Ja sitä kautta tämä Ryhti-hankkeen osana tehty rakennetun ympäristön tiedon yhteentoimivuustyö. Mutta tässä 6 vuoden aikana ollaan ehditty tehdä kyllä paljon kaikenlaista. Me on yli 1000 käsitettä saatu rakennetun ympäristön sanastoihin. Erilaisia loogisia tietomalleja on tehty yli 25 kappaletta ja niistä keskeisimpänä tietysti Ryhti-järjestelmän, rakennetun ympäristön tietojärjestelmän rakentamista tukevat kaavatietomalli ja rakentamisen lupapäätösten tietomalli. Ja osana näitä tietomallia on myös yli 300 koodistoa, eli kaiken kaikkiaan tosi paljon tehty yhteisiä määritystöitä. Ja näitä kaikkia hyviä yhteisiä määrityksiä on ollut mukana tekemässä satoja asiantuntijoita monista eri rakennetun ympäristöalan organisaatioista, että kiitos myös kaikille mukana olleille. Ja jotta me saataisiin näitä hyviä tuotoksia käyttöön ja kaikki ne edut ja hyödyt siitä sitten alalle hyötykäyttöön, niin tarvitaan sitten, tänne ei voi jäädä minnekään levykulmalle olemaan, ne täytyy myös ottaa käyttöön, ja tämä projekti, jota tässä nyt tänään esitellään lopputuloksia, niin se on sitä varten juuri käynnistetty viime keväänä. Eli painopisteenä meillä on ollut erityisesti ne tapaukset, jotka ei ole mitkään lain tai asetuksen edellyttämiä, vaan että ikään kuin tämmöisiä vapaaehtoisuuteen perustuvia käyttöönottoja, niin niihin ollaan keskitytty tässä työssä nyt sitten. Ja nyt kun tämä hankeaika tosiaan päättyy ja sitä kautta nämä meidän yhteentoimivuustyön resurssitkin vähän vähenee, niin tämä yhteentoimivuustyö tulee tässä vähän muuttamaan muotoonsa vuodenvaihteessa ja siitä sitten kuullaan lopuksi vielä sitten tarkemmin. Mutta tässä oli tosiaan paljon tänään ohjelmaa, niin eiköhän me sitten käynnistä tämä varsinainen ohjelma ja lähdetään eteenpäin. Kiitos. Jes, kiitos Anssi. Elikkä kuten tuossa äsken mainittiinkin, meillä on tosiaan tämä rakennetun ympäristön yhteentoimivuustyön tulosten käyttöönottoprojekti tässä tänäänkin teemana, tai sen tiimoilta ollaan tätä järkkäämässä, niin meillä nyt ekana esitetään vähän just tätä, että miten näitä yhteentoimivuustyön tuloksia otetaan käyttöön ja sitten mitä nämä eri roolit on, eli vähän nyt avataan enemmän tätä infon aihetta. Ja me laitetaanpas aikataulu vielä tähän näkyviin, eli ekana meille tulee Kaisu Laitinen Rambollilta meidän projektista pitämään lyhyen projektiesittelyn aiheesta. Kiitos Kaisu. Sä voit pitää sen. Kiitoksia. Joo. Tosiaan mä olen Kaisu Laitinen Rambollista ja tuolta slaidia esittelen lyhyesti tätä rakennetun ympäristön yhteentoimivuustyön tulokset käyttöön projektia. Ihan pitkä nimi, mutta työ on ollut erittäin mielenkiintoinen ja meillä on ollut tässä ihan erinomainen työryhmä, tosi antoisaa työskennellä sekä ohjausryhmän kanssa että sitten tämä toteuttajaporukka. Ja Rambollista meitä on tosissaan ollut mukana tässä Anne-Mari, joka tässä juontaa tätä tilaisuutta. Sitten Jalaksen Johanna, joka on monelle varmasti tuttu, ja sitten vielä
Heli Backman. Ja Kirahubista Teemu on hoitanut mallikkaasti ja hostannut nämä yhteentoimivuusinfot ja sitten rakennustietomalli vielä, josta Annina alkuun mukana ja nyt sitten Tommi ja toi sidosryhmäpuoli on ollut sitten vahvasti Tommin heiniä myös. Tämä voi olla jollekin tuttuakin tai toivottavasti onkin, mutta meidän projektin tavoite lyhyesti sanottuna on ollut helpottaa ja madaltaa kynnystä tuohon näiden sanastojen, koodistojen ja tietomallien käyttöönottoon, ihan niin kuin Anssi tuossa pohjustikin. Ja tarkennettuina tavoitteina tietenkin tämmöinen tulevaisuusnäkökulma, mitä me voidaan tehdä, jotta nämä tulokset pääsisi kaikkien tietoisuuteen ja myös, että niitä olisi helpompi käyttöön ottaa. Madalletaan kynnystä ja tunnistetaan pullonkauloja ja rooleja, ketkä on avainpelureita, ja heitä meillä on täällä tänään sitten paneelissa paikalla. Ja sitten myös niin kuin kytketään tätä näiden sanastojen, koodistojen, tietomallien kokonaisuutta laajempaan kokonaisuuteen, eli miten ne tuolla arjen työssä sitten näyttäytyy osana tekemistä. Ja tämäkin, niin kuin Anssi sanoi, niin toki se vaikkapa viranomaisen tai asiantuntijan, rakentajan arki on muutakin kuin pelkkää lainmukaista toimintaa, jolloin meidän täytyy ottaa vahvasti huomioon se, minkälaista se käytännön työ on kenenkin kohdalla. Ja mitä me ollaan sitten tehty, niin alkuun tehtiin tämmöinen tiekartta, mitä vaiheita ja osia siinä näiden tuotosten käyttöönotossa olisi. Sen jälkeen tarkennettiin toimenpiteitä ja on toteutettu tätä viestintäkampanjaa, johon on liittynyt vahvasti sidosryhmien ja kohderyhmien tunnistamista ja ryhmittelyä. Sitten me on tehty viestintämateriaaleja, joissa yhteen vedetään asiaa, ja sitten myös tuommoinen webinaari. Niihin on linkkejä koottuna ja olemassa. Ja nyt sitten ollaan siirtymässä loppuvaiheeseen. Ja jotta päästään sinne pihviin, niin luovutetaan pikkuhiljaa Tommille puheenvuoroa tuosta kohderyhmäsegmenteistä, koska tämä on erittäin mielenkiintoista ja avainroolissa siihen, että asioita alkaa tapahtua, niin mitäs ne roolit oikein on? Ole hyvä, Tommi. Jees. Kiitoksia Kaisu ja tervetuloa minunkin puolesta Tommi Arola rakennustietomalista. Tällä kertaa tuon muutamia näkymiä nyt sitten tässä työssä tehtyyn kohderyhmäsegmentointiin ja yhteen toimivuus. Herätys me kaikki. Meidän täytyy asialle tehdä jotain aika monessa organisaatiossa. Miksi? Siksi, että meidän tietointensiivisyys kasvaa huomattavasti. Tuossa on nyt teknologiakartta, mitä tietointensiivisyyden ympärillä tapahtuu. Meillä on tullut kielimallit ynnä muut. Mutta meidän data ei ole kunnossa, niin kuin me on todettu. Meidän pitää tehdä näitä yhteentoimivuuden määrityksiä, mitä on tehty, ja niillä lähdetään askel askeleelta menemään eteenpäin. Tämä kaikki teknologia, ihmisten osaaminen ynnä muu tarvitsee sen, että me ymmärretään tietoa oikealla tavalla. Tämähän on se tausta tietysti, mihin me lähdetään. Ja tiedättekö, mikä on ensimmäinen yhteentoimivuuden koetinkivi? Se on se, että me päästään kestävyys PDFistä digitaalisen kestävyysdataan. Se tulee olemaan ensimmäinen se, mikä koeponnistaa tämän meidän yhteentoimivuuden, ja sitähän tässä nyt rakennetaan. Ja vielä niin, että me saadaan toi pohja kuntoon tuolta noin, eli me saadaan sieltä rakennuksista kerättyä tiedot, me tiedetään tuotteet, me tiedetään, miten ne siirtyy ylläpitoon, me tiedetään, miten pystytään laskemaan kiertotalouden funktiot, me tiedetään, miten me pystytään parantamaan energiatehokkuutta. Koko tämä nojaa nyt siihen tietoperustaan, jota meidän pitää pystyä rakentamaan, ja sehän on nyt siihen yksi merkittävä asia, tämä yhteentoimivuus, millä me saadaan se rakennettua organisaatioissa. Tämä sanottua, yhteentoimivuus on kaikkien organisaatioroolien asia jatkossa, jos me halutaan selvitä tuosta noin, koska meidän pitää sillä datalla pystyä tuottamaan arvoa. Ja nyt meillä
on aika monessa organisaatiossa varmaan uskon, että käyty keskustelua siitä niin, että miten me se tieto siirretään. Me lisätään näyttöjen määrää, ei mielellään sitä ainakaan enää yhtään enempää, vaan meidän pitäisi saada se tieto virtaa siellä taustalla. Ja joka roolissa, olit sitten kehitysroolissa, johtajaroolissa, asiantuntijaroolissa, niin se tiedon käsittelyn tapa on varmasti kaikkien pöydällä. Tämä näin herätyksenä tässä alkuun halusin sen takia sanoa, että nyt kun lähdetään näihin rooleihin, me lähdettiin siitä niin, että me käytiin läpitte lista, ihan tämmöinen niin kuin shortlista, lähdettiin katsoa rooleja ja sen pohjalta, mikä niiden tehtävä voisi yhteentoimivuudessa olla. Esimerkiksi vaikka ajatellaan julkisen sektorin toimija ja lainsäädäntöjohtaja, niin heillähän on merkittävä rooli nyt siinä vaatia yhteentoimivuutta tai sitä, millä tavalla julkinen ja yksityinen sektori nyt sitten yhteistyötä datan avulla esimerkiksi tekee. Sehän nyt näkyy tänä päivänä jo meidän tulevissa rakentamislain kohdissa ja niin edelleen. No yhtä lailla virkamiehellä tai sitten yrityksessä asiantuntijalla, kehityshenkilöllä, niin miten se yhteentoimiva tieto otetaan siellä organisaatiossa käyttöön. Sehän on yksi semmoinen keskeinen, jonkun täytyy sitä koordinoida. Eli me tullaan aikaan, missä yksilöillä on varmasti vastuu huolehtia siitä tiedon laadusta ja siitä, että mihin me ne tallennetaan, minkälaisessa muodossa tieto tallennetaan ja niin edelleen. Eli me käytiin näitä roolikohtaisesti, niin tehtiin tämmöinen short, tai itse asiassa siitä tuli long listi jo, mutta että me nähtiin, että kenen tästä pitäisi niin kuin kiinnostua, ja sitten pikkusen siitä eteenpäin niin alkoi härmistymään se, että meillä on kehitysrooli, johtorooli, asiantuntijarooli. Ei nyt ota kantaa siihen, missä positiossa organisaatiosta tai missä kohtaa laatikkoa organisaatiokaaviota on, mutta varmasti niin kuin kehityshenkilöiden täytyy huolehtia siitä, että tiedonkäsittelytapa on tehokas. Ei kuormiteta asiakasta sen tiedon tuplakäytöllä. Me tiedetään, että meidän arkkitehtuuri vastaa siihen, että se tieto on uudelleen käytettävää. Muutenhan me ei saada ihan ensimmäisessä kuvassa olevaa teknologiaa käyttöön. Me emme losti tietoa. Eli varmaan kehitysrooli ihmisten täytyy huolehtia ja olla kiinnostuneet yhteentoimivuudesta tämän takia. No johtoroolissa omistama prosessi ei saisi tuottaa varmaankaan tietohukkaa. Se pitäisi olla paikallaan se johtajan näkökulmasta, että meidän ihmiset tekee tehokkaasti tietotyötä, silloin käytettävissä ne tietyt tiedot ja jalostaa se sillä osaamisella knowledgeiksi, eli tietoisuudeksi. Niin siinä tapauksessa niin johdolla on tietysti merkittävä rooli myös yhteentoimivuuteen. No sitten on asiantuntijaroolissa, kun minä saan tiedon käyttöön, niin teen sille jotain omalla asiantuntemuksella, niin mun pitää pystyä se laittamaan helposti määrämuotoiseksi oikeaan paikkaan oikeassa paikassa. Eli niin kuin, nämä kaikki kuvastaa sitä, että jokaisella pelikentällä on rooli tässä. Ja näillä kolmella roolilla me sitten lähdettiin yleistämään tätä, miten nämä yhteentoimivuuden määritykset nyt, mitä on tässä 4 vuoden aikana rakennettu, niin saatiin aikaiseksi kartta. Ja täällä on sitten tulee näiden kaikille 3 profiilille tullaan myös julkaise erilliset diasetit. En voi tässä ajankäytöllisistä syystä niitä kaikkia käydä läpi, mutta jos olet organisaation kehittäjä tai sitten johtoroolissa, alan sääntelystä, ohjauksesta, koulutuksesta, YMS roolissa oleva henkilö tai asiantuntijarooli, niin mitä kaikkea asioita, mitä sulla on käytössä tänä päivänä, minkälainen sinun roolisi mahdollisesti on siinä ja miten asian kanssa kannattaa edetä. Tässä on tyyppiesimerkkejä tässä meidän tulevassa materiaalissa, mitä julkistetaan, niin näihin liittyen. Mutta kaikista tärkein asia on se, että kun lähdetään tätä yhteentoimivuutta kehittämään, niin meillä on joku käytännön ongelma. Meillä on joku esimerkiksi se, että olet kehityspäällikkö roolissa ja tulee jatkuvaa valitusta, että sinun tietojärjestelmien välillä ei toimi. Tai saat jonkun tämmöisen käytännön tehtävän, että miksi syötetään näitä tietoja käsin aina, tai miksi tämä kenttä ei toimi oikein, tai miksi jotkut määritteet ovat
ovat eri lailla kuin me normaalisti käytämme. Ja nämä on nyt kaikki niitä yhteentoimivuuden semmoisia asioita, mistä niin kuin organisaatiotasolla täytyy lähteä liikkeelle. Meidän pitää olla se ongelma, mistä kautta lähdetään. Eli me ollaan tehty tuommoinen geneerinen roolikuvaus, mutta että jokaisen täytyy oman tehtävän kautta suodattaa sitä nyt näitä ohjeistuksia, mitä me ollaan koottu, ja ne on tehty nimenomaan sitä varten, että niiden avulla ajatellaan. Eli varmastikaan niissä ei ole täydellisesti, että miten yhteentoimivuus organisaatiossa otetaan käyttöön, mutta tämmöisen käytännön ongelman kautta, niin esimerkiksi ohjeistuksissa tulee olemaan nyt sitten tämän profiilin osalta, ajatellaan, että olet kehityspäällikkö, niin tuolla on noin tärkeimmät linkit, mitä on olemassa tähän rakennetun ympäristön kehittämiseen. Mä toivon, että aika moni on käynyt niitä jo katsomassa tähän hetkeen mennessä ja on ollut mukana yhteentoimivuuden teemaryhmissä. Noi on pyörinyt siellä kaikissa 3 teemaryhmässä. Mutta sitten tämän vierelle kaveriksi me ollaan tuotu näitä tämmöisiä helppoja tärppejä, millä nyt esimerkiksi tuohon tiedon ongelmaan pystyy lähteä liikkeelle. No ihan ensimmäisenä, jos ajatellaan, että meillä vaikka termimäärittelyt ei ole kunnossa, niin miten se voi lähteä liikkeelle, niin on käydä katsomassa nuo verkkosivut ihan ensimmäisenä läpi. Siellä on meillä sanastoja, koodistoja, nyt vaikka esimerkiksi termi, meillä on rakennetun ympäristön pääsanasto, missä on kaikki meidän alalla yleisesti vakiintuneet termit käytössä, ne on määritelty, ne on koneluettavassa muodossa, ne on kaikki otettavissa käyttöön sieltä oman organisaation tueksi. Ja tuo ensimmäinen kohta, tutki oman organisaation tietotarpeita. No esimerkiksi tämä termiongelma niin on ratkaistavissa ihan suoraan tuolta sanaston kautta, jos organisaatio niin haluaa. Kannattaa verkostoitua oman organisaation sisällä. Mä luulen, että mitä isommaksi organisaatio menee, niin monipuolisemmaksi nämä ongelmat myös menee yleensä, mutta että kannattaa rakentaa yhteentoimivuuden ympärille oma porukkansa. Mä luulen, että aika moni haluaa huoltaa tiedon ja laittaa nämä tietoasiat kuntoon, koska tämä tuntuu ainakin, mitä kuuntelee sivulauseita, niin aika monessa organisaatiossa oleva haaste, niin mä luulen, että aika moni löydät itsellesi kavereita, mutta täytyy olla aktiivinen. Kannattaa suunnitella ja kannattaa nimenomaan niin kuin tehdä huolella. Mä luulen, että tästä tulee semmoinen seuraava aikakausi, johtuen tuosta ensimmäisestä kuvastakin, niin me joudutaan yritystasolla, valtiotasolla kehittämään tätä arkkitehtuuriajattelua. Kokonaisarkkitehtuuri on ollut kirosana aikaisemmin, mutta mä luulen, että se nyt tulee uudelleen aika lailla muotiin, kun meidän pitää määrämuotoistaa tämä tieto, eli juurikin näitä asioita pistää paikalle. Se on esimerkiksi yksi työkalu, millä näitä yhteentoimivuuden määrityksiä voi hallinnoida. Mutta jotta ei mennä ihan tähän pelkkään yleistykseen, eli meillä on tosiaan nuo roolikuvaukset, niiden avulla voitte päästä liikkeelle. Meillä on tämmöisiä täsmälistoja, nämä on geneerisiä, mutta jotta me päästään niistä geneerisistä vielä sit syvälle, niin mä teen teille ihan demo. Eli jos ajatellaan, että olet kehityspäällikkö, kaveria tuolla noin, se haluaa pistää termi kuntoon. Mä itse tein tämän meillä, mutta esimerkiksi nyt meillä voi olla organisaatiossa oma asiasanastomme, vaikka jonkun projektipankin tai muun pohjalta luotu. Tuolla on valmis rajapinta, sanastotyökalun takana YTI-rajapinta, mistä voi käydä etsimässä parhaiten sopivat sanat. Niille voidaan palauttaa tuolta yhteentoimivuusalustasta määrämuotoinen koneluettava linkki. Voit mäpätä käytännössä tuohon rakennetun ympäristön sanastoon oman sanastosi. Vaatii vähän kehitystyötä, mutta ei ole monta riviä koodia oikeasti, jos on organisaatiossa koodareita vähäkään, tai ostaa palveluntuottajalta, niin onnistuu tekemään. Ja hienous tuossa on vielä se, että tuostahan se tarina vasta alkaa. Eli mä nyt otin esimerkiksi tuossa sattuu olemaan eläinsuoja, muistaakseni termi, niin ton kun poimii tuosta irti koneellisesti, voi jälleen kerran rikastaa, niin kappas voit sen jälkeen eläinsuojan ottaa ontologian avulla, niin rikastaa kaikki käsitteet sen ympärillä, eli mitkä on alakäsitteitä, yläkäsitteitä, eli kun tämä on semanttisesti mallinnettu, niin yhtäkkiä voikin olla, että se sinun organisaation tieto-ongelma pystyy ratkeamaan, kun voimme jalostaa näitä asioita ja linkittää dataa tämän jälkeen, jolloin itse asiassa meille syntyy yrityksen oma ontologia aika helposti.
Eli tämä lähtee pikkuhiljaa rakentumaan, mutta näitä asioita pitää niin kuin liimailla yhteen jatkossa, että näitä yhteentoimivuuden määrityksiä voi käyttää, mutta tämä on sitten sitä digitaalista pohjaa, millä me päästään siihen esimerkiksi, no eläinsuoja nyt on vain esimerkki, en tullut ajateltua sitä siihen mun kestävyystiedon tietoihin, mutta yhtä lailla me voidaan valita tuolta noin tietyt vaikka hiilijalanjälkilaskelmat ynnä muut, että me puhutaan esimerkiksi samasta asiasta, niin termimäärittelyt pystytään koneellisesti rikastamaan organisaation hyödyksi. Näin. Tässä oli lyhykäisyydessään tämmöinen intro, miten sieltä meidän ohjeistuksista päästään siihen, että voidaan organisaatiossa yhteentoimivuusvälineet ottaa käyttöön. Ja kysymyksiä saapi esittää. En tiedä kaikkia vastauksia, mutta voin yrittää etsiä niitä. Jees, kiitos Tommi ja kiitos Kaisu. Saatiin oikein hyvät nyt selitykset tästä siitä, että mitä näillä yhteentoimistojen käyttöönotolla ja rooleilla tarkoitetaan. Ja toivottavasti kuulolla olijoille heräsi vähän ajatuksia siitä, että mihin rooliin itse kuuluu ja miten voisi näitä ottaa käyttöön. Ja tästä me päästäänkin keskustelemaan seuraavaksi vähän enemmän tuossa paneelissa. Me ollaan sen verran aikataulusta edellä, että onko chattiin noussut kysymyksiä, pudistetaan päätä, entä herääkö kellään paikalla olijoista? No, sinne voi siis, meillä on tässä vielä aikaa, niin sinne voi niitä tässä koko ajan laittaa kysymyksiä ja otetaan lopussakin lisää. Mutta voitaisiin oikeastaan seuraavaksi siirtyä jatkamaan keskustelua tästä meidän paikalla olevien panelistien kanssa. Siirrytään siihen. No niin, ja meillä on täällä paikalla nyt eri rooleista henkilöjä, niin päästään keskustelemaan just tästä, että miten te voisitte omassa organisaatiossanne ja roolissanne ottaa näitä tuloksia käyttöön tai ajaa eteenpäin tätä yhteentoivuutta. Mutta lähdetäänkö ihan esittelyllä käyntiin, että jos esittelette ittenne ja mistä tuutte ja mikä on teidän roolinne organisaatiossa. Jos vaikka Hanna sanoinkin jo nimessä, mutta Hanna aloitat siitä. Hei vaan kaikille, kiva olla täällä mukana. Mä oon Hanna Keskinen, tunnen Rampollista, toimin meillä infratoimialan kestävän kehityksen päällikkönä ja tehtävänä on vielä näitä kestävyyteen liittyviä asioita meidän liiketoiminnassa eteenpäin. Hei vaan, mä olen Silkrenin Tiia Lappeenrannan kaupungin kaupunkisuunnittelusta ja työskentelen siellä kaavasuunnittelijana. Asemakaavoitus on se mun päätyö, mutta olen ollut tässä nyt parin vuoden aikana mukana myöskin ryhtikumppanitestaushanketta. Meillä on ollut siis Lappeenrannan, Kajaanin ja Heinolan ja Symetrin kanssa yhteinen kehityshanke, fiksu kaavasuunnitteluohjelmistoa ollaan kehitetty ja sitä kautta sitten tätä kaavatietomalliasiaa ja myöskin tätä yhteentoimivuutta ollaan myöskin siinä tavallaan mukana sit ollut. Et sitä kautta jollakin tavalla tuttu aihe. Joo, moi vaan kaikille. Siika ja Ville Yytti. Ja on osana semmoista isompaa tukifunktiota, jonka nimi on liiketoiminnan kehitys. Ja sen sisällä mulla on sitten semmoinen pieni tiimi, jonka tehtävänä on kehittää meillä suunnittelua ja suunnittelun ohjausta. Ja oma tausta on sitten sellainen, että aikaisemmin on työskennellyt hankekehitystiimissä, ja sitten sitä ennen vielä niin kuin tuotannossa ihan työnjohtotehtävissä. Niin tämmöinen tausta. No niin, kiitos ja tervetuloa tänne ja kiitos, kun olette päässeet paikalle. Hanna, Tiia ja Ville. Meillä on nyt täällä mukavasti eri rooleista, löytyy kestävyyttä, kaavoitusta ja sitten liiketoimintaa. Ja seuraavaksi kysyisinkin, että kuka teidän organisaatiossa vastaa siitä, että tällaista yhteentoimivuutta otetaan käyttöön ja hyödynnetään? Jos aloitat vaikka Ville nyt sieltä ensin. Joo, no osaltaan se tippuu niin kuin omalle pöydälle. Ja sitten meillä on lisäksi niin kuin kollegoita, tai minulla on kollegoita, joilla on samankaltaisia tehtäviä. Ja meillä on muun muassa, jos jonkun nimen mainitsee, niin Teemu Kangasmäki-niminen henkilö meidän asumisen liiketoimintasegmentistä.
yhteistyössä mietitään näitä asioita ja sitten meillä on niin kuin lisäksi yhteistyötä tehdään noiden suunnittelu- ja konsulttitoimistojen kanssa. Ei välttämättä nyt ole yhtä henkilöä, vaan se on vähän semmoinen jaettu vastuu, että jokaisessa liiketoimintasegmentissä on sitten, joita on siis 3 kappaletta, niin on oma henkilö. No mä näkisin, että tämä on ehkä vähän sellainen meidänkin kaupungin suunnittelussa niin vähän meidän kaikkien asia. Toki nyt sitten minä tämän ryhtikehityshankkeen kautta vien sitä viestiä ehkä siellä meidän päässä. Meillä on myöskin sitten kaupunkikehityksen toimialalla tämmöinen oma työryhmä, missä on myöskin tietohallinnossa sitten mukana edustajia, meidän kaupunkikehityksen vastuualueiden edustajia. Lisäksi siellä nyt käydään kyllä muitakin tämmöisiä tietoteknisiä asioita läpi, mutta myöskin esimerkiksi ryhdin käyttöönottoon liittyviä asioita käydään siellä, että se on yksi taho sitten. Mutta onhan tämä yhteentoimivuus ehkä semmoinen koko porukan asia myöskin. Joo, vähän samanlaisia mietteitä itselläkin, että tämä on tietysti tosi vahvasti kaikkien asia, mutta varmasti tarvitaan sitä johtamista, että tämä muutos saadaan aikaiseksi. Meilläkin tietysti me tehdään niin paljon erilaista suunnittelua, esimerkiksi vaikka nyt siltasuunnittelu tai liikennesuunnittelu, niin totta kai siellä puhutaan sit hyvin erilaisista termeistä ja käsitteistä, eli pitää sitten niin kuin mennä sinne jo niin kuin, vähän niin kuin suunnittelutasolle. Ja tietysti myös tärkeä näkökulma se, että tätä tehtäisiin sit yhdessä meidän asiakkaiden kanssa ja että puhutaan samoista asioista. Kiitos. Ja tämä samoista asioista ja samoilla termeillä puhuminen, niin tämähän on just yksi näitä yhteentoimivuustyön asioita, että otetaan samoja käsitteitä käyttöön. Mutta selkeästi kaikilla teillä toista vähän, että yhteentoimivuus on tällainen yhteistyössä tehtävä asia. No, miten nämä äsken Kaisu ja Tommin esittelevät asiat tästä meidän projektista, miltä vaikuttaa? Ja esimerkiksi vaikka juuri nuo roolit ja roolitukset ja nämä teidän oman työnne ja organisaationne kannalta, mitä ajatuksia herää? Jos vaikka Tiia aloitat tällä kertaa. Mä ajattelin, että on aika hyvä, että oli tämmöiset roolijaotukset ja ajattelin niin kuin omalla kannalla ehkä itse koen, että on sitä asiantuntijaroolia enemmänkin, että sitten tavallaan tuommoisen ohjeistuksen vieminen eteenpäin vaikka meilläkin ylemmäs johtoon, niin voisi olla hyvä tapa niin kuin saada tätä enemmän ja enemmän niin kuin meilläkin oikeasti ajatukseen, että mitä tämä tarkoittaa tämä yhteentoimivuus, koska se kuitenkin sitten hyödyttäisi ihan niin kuin meidän sisäistä toimintaa, mutta myöskin sitä yhteistyötä sitten muiden tahojen kanssa, rakennusliikkeiden kanssa, kun kaavoituksessa ollaan, niin myöskin meillä on rakentamiseen liittyviä ja monen viranomaisen kanssa yhteistyötä, niin se vaikutti kyllä hyvältä nuo nostot ja tuommoiset selkeät ohjeet ja sitten on myöskin ne linkit, että mistä saa sitten lisää tietoa, kun haluaa oikeasti syventyä siihen asiaan. No mä tykkäsin myös tuosta roolijaottelusta, että musta se on kiva, että sieltä varmasti jokainen löytää sitten niin kuin sen omansa, että itse tässä nyt edustan enemmän sitä kehitysnäkökulmaa mutta siis löysin myös sillä tavalla niin kuin siinä omaa tehtävää, että pidän niin kuin tärkeintä tätä elinkaarikestävyys, elinkaarinäkökulmaa ja niin kuin on tärkeää puhua sitten, tai että ne samat asiat jotenkin kulkee siellä johdonmukaisesti sieltä kaavoituksesta suunnitteluun, rakentamiseen, kunnossapitoon asti, niin musta se helpottaa sitä näkökulmaa, että on nämä yhteiset termit. No joo, ajatuksia mitä siitä nyt syntyi, niin se kehityspäällikkö tietenkin on pelkästään tittelinä sama kuin oma ja olisi hauska näyttää omaa to-do-listaa, niin on hyvin samankaltaiset aiheet on siellä päivittäin työpöydällä kuin mitä tuossa listalla oli ja joo, ontologiat on niin kuin yhtenä aiheena tai nimikkeistöt niin kuin käytännön tasolla ja sitten tietenkin me nyt ei välttämättä niin valtavasti puhuta yhteentoimivuudesta, vaan me on sitten meidän tasolla tai käytännössä se on sitten jotakin tiedon vakiointia tai jotain vastaavaa, mistä me puhutaan, mutta sama asia käytännössä kuitenkin. Ja ehdottomasti siis kannatetaan ajatusta ja ollaan mukana ja tehdään kaikki mahdollinen, mitä voidaan.
Hyvä kuulla. Ja hyvä juttu myös, että tekin niin kuin heti resonoi jotkut roolit siellä itsellenne, että löytyi semmoista samaistumispintaa. Ja hyvä huomio myös tämä, että vaikka Hanna tuolta kestävyyden puolelta, niin että on asia, joka koskettaa myös laajemminkin kuin vain niin kuin vaikka rakentamisluvituksen ja kaavoituksen osalta asiaa. Mut puhuttiin tässä nyt näistä termeistä teidän puheenvuoroissa jo, niin kysyisin ihan, että miten nämä yhteiset sanastot, koodistot ja tietomallit niin teidän organisaatioissa tukee tätä muutosten jalkauttamista ja käyttöönottoa. Minkälaisia ajatuksia tähän herää? Joo. No siis samankaltaisia ajatuksia tietenkin ensinnäkin, eli näistä puhutaan ihan päivittäin, että monenlaisia tietomalleja kehitetään ja tehdään ja luodaan joka päivä, ja todellinen ongelma on tosiaan se, että se tieto on meilläkin niin todella hajallaan joka puolella ja ei ole yhdenmukaista ja ei ole myöskään niin kuin koneluettavassa muodossa ja niin edelleen. Eli kyllä noiden ongelmien kanssa niin kuin joka päivä painitaan ja tehdään töitä. Valtava työ edessä, että niin kuin saadaan tehokasta tästä toiminnasta meidän näkökulmasta. Ja se on tietenkin se syy, miksi me tätä niin kuin tehdään ja miksi tähän panostetaan. Niin halutaan sitä meidän sisäistä tehokkuutta kasvattaa, että valtavasti on hukkaa ja tehottomuutta siinä toiminnassa. Et kiinnostaa. Ja varmasti just vaikka liiketoiminnankin kannalta tämä tehostaminen on hyvinkin merkittävää. Ja vähän samanlaisia huomioita. Kunnat tuottaa erityisesti paljon tietoa ja se on aika usein myöskin todella hajallaan. Ja sitten voi olla myöskin sitten jopa tuotetaan päällekkäististäkin sitä samaa tietoa, että joku muu taho ehkä tuottaisi sen tiedon, mutta se ei jotenkaan liiku jouhevasti tai ei välttämättä edes tiedetä, että semmoinen tieto on jo olemassa. Niin näkisin, että tässä kyllä on siinä semmoista potentiaalia, että se oikeasti aidommin liikkuisi se tieto eri järjestelmissä, koska kunnilla on myöskin tosi paljon erilaisia järjestelmiä, niin kuin varmaan myös yrityksissä ja monilla muillakin tahoilla, että on erilaisia järjestelmiä, erilaisia ohjelmia, ja jos se tieto olisi niin kuin yhteen toimivaa niin kuin tällainen teknisestikin, niin se myöskin siirtyisi ehkä helpommin järjestelmistä toiseen, jolloin se olisi helpommin myöskin hyödynnettävissä, ja sitä pystyttäisiin niin kuin paremmin niin kuin löytämään helpommin ja paremmin hyödyntämään ja tarjoamaan myöskin muille tahoille. Ja sitten se olisi myöskin se, mikä tässä yhteydessä on se yksi tärkeä asia, että se tieto olisi samanlaista ja sama merkitys niin kuin sen eri käyttäjille, jolloin myöskin just tämmöinen väärin tulkitseminen ja virheiden määräkin kasvaa, että jos vaikka kaavaakin ajattelee, että sitten se tulkinta pysyisi niin kuin samana, se, että mitä se kaavoittajan ajatellut, niin sitten se olisi sama myöskin sitten rakennusvalvonnassa ja kun lähtee rakentamaankin. Niin kyllä mä näkisin, että tässä on niin kuin paljon semmoista kaikkea hyvää ja sen takia tämä olisi syytä kyllä todellakin edistää meillä kuntakentällä myöskin ja Lappeenrannassa. Että päästäisiin vähän tämmöisestä siiloutuneesta tiedosta ja hajalla olevasta tiedosta sillain keskitetympään tietoon ja että se olisi kaikkien saatavilla ja löydettävissä ja ymmärrettävissä myöskin. Tämä oli hyvä nosto toi, mitä sanoit vähän, että tiedetään mitä tietoa on, että kun on vaikka paljon näitä eri järjestelmiä ja eri henkilöitä tekee, että miten saataisiin sitä jotenkin parannettua, että ihmiset tietää, missä tai että on tietoa ylipäätään. Kyllä, tässä on niin yksi esimerkki, että meillä tehdään tosi paljon luontoselvityksiä asemakaavoja varten, ja sitten ne selvitykset jää vaan sille kaavalle, että kuitenkin sitä tietoahan pystyttäisiin hyödyntämään niin kuin vaikka ympäristötoimi tai monet muutkin siellä kaupungissa taholla, tai jos myöhemmin sille lähialueella ruvetaan kaavoittamaan, niin voisi hakea sitä dataa taustalle. Et nyt ne jää niin kuin vaan vähän sinne jonnekin levyn nurkalle tai jonnekin suunnittelijan tietoihin vaan, niin se on niin kuin tämmöisiä pienetkin asiat, niin voisi ollakin iso merkitys, kun ne olisikin sitten kaikkien käytettävissä. Niinpä. Joo, tuli ihan semmoinen käytännön esimerkki tältä päivältä. Keskusteltiin just, että miten niin kuin siltasuunnittelijat saisivat sitä ympäristötietoa käyttöön siinä vaiheessa, kun he alkaa tekemään siltojen kunnostussuunnittelua. Eli just tämä, että se tieto ei ole vaan siellä, joka sitä on kerännyt, vaan että sitä saadaan sitten oikeasti sinne hankkeella hyödynnettyä ja sitä kautta ehkä sitten vähennettyä niitä ongelmia, joita tulee sitten siinä, että se jossain vaiheessa myöhemmin sitten tulisi kuitenkin eteen. Ja ehkä tästä kestävyysnäkökulmasta mietin myös sitä, että kun tämä on nyt aika tämmöinen uusi asia kuitenkin tässä suunnittelukentässä, niin meidän olisi tosi tärkeää nyt miettiä sellaisia tapoja, millä me kerätään sitä
sitä tietoa, että miten ne suunnitteluratkaisut, esimerkiksi vaikka sitten kiertotalouteen liittyen uudet ratkaisut on sitten toiminut että me pystyttäisiin sitten sitä hyödyntämään ja että se tieto olisi vertailukelpoista sitten myös. Ja näen myös, että tämmöinen niin kuin kehitystyön tekeminen on sitten paljon helpompaa, jos kaikki on, niin kuin, tai on samalla tavalla se tieto on silleen niin kuin vakioituu. Kiitos. Oikein mielenkiintoinen esimerkki kyllä just tähän ja esimerkkinä siitä, että miten näillä eri aloilla, niin kuin suunnittelualueilla ja sit kestävän kehityksen kautta tai vähän eri näkökulmista voidaan hyödyntää näitä tai päästään yhteentoimivuudella parempaan tulokseen. No, jos palataan vähän noihin rooleihin, että kun oli tosiaan tätä kehitysroolia, asiantuntijan johtoroolia ja meillä on täällä kehityksen ja asiantuntijaroolin edustajia, niin sellaista kysyisin, että miten te kommunikoitte omissa organisaatioissanne johdon kanssa yhteentoimivuudesta ja miten saatte vähän niin kuin eteenpäin tätä viestiä yhteentoimivuuden merkittävyydestä? No varmasti siis meidän niin kuin konsulttitoimistosuunnittelijoiden osalta on niin kuin tärkeää tuoda esiin sitä, että tätä kautta on mahdollista sujuvoittaa meidän projektityötä ja niin kuin liiketoimintaa sitten sitä kautta. Näkisin myös, että tämä jotenkin niin kuin tämmöisen niin kuin perehdyttämisen kannalta myös tärkeää, että jos ihmiset vaihtaa työpaikkaa tai tosiaan tekee eri kunnille työtä, niin kuin ei aina tarvitsisi lähteä sit nollasta, vaan että tiedettäisiin, että mistä asioista lähdetään sitten keskustelemaan. Joo, tuossa olikin itse asiassa hyvä nousu tuo perehdyttäminenkin. En ollut sitä edes ajatellutkaan, mutta se olisikin hyvä lisää. No, tässä nyt tätä, kun tänne valmistaudun ja rupesin miettimään, että meillä tosissaan on se työryhmä, mikä kokoontuu, että sitä kauttahan nyt voisin itse viedä viestiä, että nyt on vähän ehkä semmoinen olo, itsellä on tämmöinen alhaalta ylöspäin tiedon välittäminen, mutta just nostaa nyt näitä, niin kuin mitä tuossa oppaassakin oli, näitä tämmöisiä hyötyjäkin, että jos se tieto olisi yhteen sopivaa, niin se tehostaisi toimintaa ja että tavallaan sitä kautta niin kuin lähtisi sitä viemään eteenpäin ja havahduttamaan myöskin sitten ehkä laajemmin tätä meidän omaakin porukkaa tähän asiaan. Että näkisi se hyöty, kun se nyt kuitenkin on myöskin semmoista, voi olla, että tehdään päällekkäistäkin työtä jopa, että jos pysyttäisiin sitä semmoistakin vähentämään sitten tämän ansiosta. No joo, johdon suuntaan, niin tietenkin oma tehtävä on niin kuin ylipäätään pitää johtoa tietoisena, että tämmöisiä muutoksia ja asioita tapahtuu kentässä ja sitä kautta sitten saada heidät omilta alaisiltaan niin kuin sieltä liiketoiminnan puolelta vaatimaan näitä asioita, että tälleen tulee toimia. Ja sittenhän nämä menee aika äkkiä niin kuin toimintamalli tai toimintatapojen niin kuin muutoksiksi ja sitten aletaan puhua muutosjohtamisesta ja sitten täytyy alkaa niin kuin omaa henkilöstöä tietenkin kouluttaa ja valmentaa ja siihen kaivetaan johdolta tukea ja sitten ylipäätään niin kuin viestintään, että näitähän täytyy niin kuin toistaa vaan päivästä toiseen näitä asioita, että sitten joskus niistä tulee todellisuutta ja sitä muutosvastaisuuttahan on monenlaista. Joskus tietämättömyydestä ja joskus ihan vaan muuten vaan vastustetaan kaikkea. Ja siihen kaivataan sitä johdon tukea tietenkin sitten, että selkänojaa, että nyt näitä on pakko tehdä toisella lailla näitä asioita kuin ennen. Ja sitten tietenkin näiden meidän kumppaneiden kanssa, eli käytännössä tilaajan edustajien, konsulttien ja suunnittelutoimistojen kanssa, niin sitten meillä on toisenlaista yhteistyötä, että kokoustetaan ja keskustellaan näistä asioista tietenkin ja sitten me myöskin yhdessä niin kuin kehitetään niitä toimintatapoja, että ihan sieltä lähtien toimintamallista, mutta myöskin näitä niin kuin työkaluja, ei nyt sinänsä niin kuin, no työkalutkin on ehkä ei ole oikein sanottu, mutta kuinka niitä työkaluja käytetään, niin tehdään suunnitteluohjeistuksia yhdessä ja vaikkapa nyt mietitään sitä, että missä muodossa vaikka tietomalleissa, 3D-malleissa se tieto tulisi olla, missä tietokentissä, jotta me voidaan sitten YIT:nä hyödyntää mahdollisimman tehokkaasti sitä tietomallia.
tämmöisistä asioista muun muassa keskustella. Joo, kiitos. Tässä tuli hyviä tällaisia esimerkkejä perehdyttämisestä ja koulutuksista ja ohjeistuksista ja näin. Ja mietin sitä, että miten te koette, oli sitten kyse vaikka johdosta tai kollegasta tai näin, niin mikä on niin kuin paras tapa saada ihmiset jotenkin ottamaan yhteentoivuuden käytänteitä mukaan työssä, että onko se vaikka jonkun ongelman kautta, että ratkaistaan ongelmaa sillä, tai sitten joku vähän niin kuin pilottiprojekti tyylisesti. Herääkö tähän ajatuksia? Joo, minä voin jatkaa. Niin, no, oma kokemus on ainakin se, että niin kuin pilottihankkeiden ja todellisten niin kuin hankkeiden kautta. Et kun se on niin kuin ikään kuin pakko tehdä tai se ongelma on käsillä, niin silloin ne ihmiset sitten siihen suostuu asennoitumaan oikein. Että, toki sillä valmennuksellakin on niin kuin paikkansa, tai siis koulutuksilla, mutta yleensä se on vähän tahtoo olla niin, että kun niihin kutsutaan iso laaja joukko ihmisiä niihin koulutuksiin, niin se asia, mitä heille koulutetaan, niin ei ole välttämättä just silloin ajankohtainen, jolloin se sitten unohtuu pikkuhiljaa ja niin päin pois, että se vaatii vähän semmoista jatkuvaa tukea, ja siksi meilläkin tämä oma tiimi, liiketoiminnan kehitystiimi, tämmöinen tukitiimi on olemassa, että sitten kun tulee vaikkapa nyt suunnitteluun liittyen jotain ongelmia, niin sitten on talon sisässä tuki, ja sieltä voi pyytää apua sitten. Näin se on käytännössä huomattu toimiva. Aika todella hyviä nostoja kyllä tuosta. Mä kyllä todella sitä koulutusta kyllä puollan myöskin, että se on itsellä kyllä ollut hyvä, että on osallistunut näihin kaikenlaisiin tilaisuuksiin, tähän varsinkin tästä ryhtiin liittyvistä infoista, ja toki nyt kun on päässyt siihen kumppanitestaukseen mukaan, missä sitten on päässyt vaihtaa ajatuksia muiden kuntien kanssa, ohjelmistotoimittajia eri näkökulmia nähnyt, ja totta kai vielä sitten ministeriön ja Syken kanssa, niin se on kyllä tosi antoisaa ja hyödyllistä. Ja sitä kautta on niin kuin saanut paljon paremman käsityksen myöskin näistä tulevista velvoitteista, mitä on, ja muutoksista, ja miten sitä voisi niin kuin meilläkin edistää. Mutta just tuo, että jos ei se tule se koulutus niin kuin liian aikaisin, niin ei sitä sitten ole vielä valmis ottamaan vastaan. Et kyllä se varmasti näin on, että sitten ne todelliset tilanteet ja esimerkkien kautta ja käytännön kautta sitten se tieto niin kuin lähtee leviämään ja tulee niin kuin sitä toimintavaksi sitten pysyvämmäksi toimintavaksi sitä kautta. Joo, no samoja ajatuksia, että siis tarvitaan varmasti niitä infoja, että jotenkin ymmärretään niin kuin tämä kokonaisuus, mutta usein ne asiat sitten lähtee vasta jalkautumaan, kun henkilöt löytää sen jotenkin siinä omassa työssään sen asian ja niin kun näkee jotenkin sen, tai jotenkin pitäisi pystyä avaamaan vielä se, että mitä hyötyä tästä juuri sinun työssäsi on, ja ehkä nyt niin kun nämä pilottihankkeet on tietysti hyvä, mutta jos niitä ei ole, niin me ollaan esimerkiksi niin kun kestävyysasioiden kanssa tehty sellaista, että me ollaan käyty läpi jotain vanhoja suunnitteluhankkeita ja niin kuin, että mitä näkökulmia näissä on niin kuin nyt ollut mukana ja mitä olisi voitu ehkä tehdä toisin, että jotenkin, että mennään tarpeeksi lähelle sinne sitä jokaisen omaa tekemistä, niin sanoisin, että sillä tavalla ne lähtee parhaiten jalkautumaan. Joo, tuohon voisi lisätä vielä semmoisen ajatuksen, että niille ihmisille olisi hyvä sitten kommunikoida myös se, että vaikka se nyt ei auttaisi heidän omaa työtä, niin miten se auttaa muiden työtä sitten jatkossa se jotenkin toisella tavalla tekeminen, niin sekin yleensä voi auttaa. Että siitä on hyötyä, että tehdään toisella lailla asioita. Joo, kiitos. Tuleeko vielä muita lisäyksiä tähän? Yes. Oikein jo kiinnostavia tällaiset joko pilottihankkeiden kautta tai sitten just tuodaan tätä hyötynäkökulmaa, että oman tai muiden töihin. Tässä vähän listasittekin jo tällaisia tapoja, että miten saadaan ihmisiä ottaa näitä käytänteitä mukaan. Millaisia te olette itse, tai miten olette käyttänyt yhteen toimivuutta tai kannustanut muita hyödyntämään sitä ja millainen on ollut toimivaa? Tuleeko jotain esimerkkejä ihan mieleen? Ja ehkä, että miten sen kautta voisi saada sitten just työkavereita tai työntekijöitä muuttamaan tapojaan ja hyödyntämään näitä käytänteitä ja yhteisiä käsitteitä ja muuta. No itse asiassa mä mainitsinkin sen tuossa äskeisessä, että se mulle kyllä omalta osalta se ryhtikumppanitestaus, sen projektin vetäminen ja siinä se yhteiskehittäminen on ollut kyllä se niin kuin iso hyöty ja sitä kautta on sitten saanut sitä tietoa ja sitä on pystynyt sitten
yrittää sitten jalkauttaa sinne meidän muillekin kaavoittajille sitä tietoa tästä tietomallimuotoisesta kaavoituksesta muun muassa. Että siihen kyllä, että jos on mahdollista vaan lähteä tämmöiseen kumppanitestaukseen, niin suosittelen kyllä sitä ihan lämpimästi, että se on kyllä tosi hyödyllistä ja kannattavaa. No ylipäätään tämmöinen kaikenlainen hoksauttaminen, että jotenkin ne täytyy ne ihmiset saada itse motivoitua tekemään se muutos, että ei se voi olla pakotettua eikä se voi olla pelkästään johdettua tai käskettyä, että siihen auttaa tietenkin se koulutus ja se tietoisuuden lisääminen. Ja sitten ylipäätään niin kuin muutoksissa, niin oli se sitten tämä asia tai joku muu asia, niin oikeastaan oma kokemus on, että ainoastaan semmoiset niin kuin käytännön demot, niin kuin pilotit, niin että ne ihmiset näkee, että mitä siinä, niin kuin siinä muuttuu siinä toiminnassa tai miten se vaikuttaa johonkin asiaan, niin se on oikeastaan ollut se ainut toimiva tapa. Ja kaikista tehokkain on ollut semmoinen, että jos joku kollega on viestinyt sitä, että he on tehnyt vaikkapa hankkeella A toisella lailla kuin hankkeella B näitä asioita ja tämmöiset vaikutukset niillä on ollut, niin se tuntuu olevan se tehokkain tapa. Että jos vaikkapa minä henkilökohtaisesti niin kuin siellä meillä YIT:llä niin me esittelemään jotakin asiaa, niin ne vaan tuumaa, että joo, mutta sitten kun on joku kollega ja se näyttää, että hei, tehkääpä tälle, että on fiksua, että tämä tehostaa toimintaa tai helpottaa heidän työtä, niin se kiinnostaa ihan toisella lailla. Joo, varmasti noiden onnistuneiden esimerkkien ja ehkä myös vähän semmoisten esimerkkejä, jotka ei ole ihan niin ollut onnistunut, että sekin hyödyttää aina, että jos niitä pystytään jakamaan. Ja mulla oli joku toinen ajatus, nyt se katosi johonkin. Niin ehkä jotenkin ehkä myös sitten sitä näkökulmaa vielä, että miten se niin kuin miten se yksittäinen tieto jotenkin niin kuin kulkee siellä järjestelmissä ja mitä se sitten oikeasti siellä lopullisesti niin kuin tosiaan siellä meidän asiakkaan niin kuin järjestelmissä sitten hyödyttää. Niin kuin, no vaikka nyt ottaa vaikka esimerkkinä joku, että suunnitellaan vaikka johonkin puistoon joku vaikka jäteastiat ja se, että ne viedään sinne järjestelmään ja se tieto kulkee siellä ja sitten ne kunnossapitäjät tietää sitten milloin ne niitä sitten tyhjentää ja ne löytää niiden paikat ja niin kuin jotenkin silleen tuoda vielä sitä jotenkin näkyväksi sitä niin kuin tiedon kulkua siellä järjestelmissä, niin semmoinen voisi olla myös hyvä. Joo, kiitos. Eli just tällainen esimerkkien kautta sekä hyvien että vähemmän onnistuneiden ja sitten tulee just käytännön kautta, että toihan on useillehan se on paras tapa jotenkin omaksua asioita, että sä näet, että miten joku on vastaavassa tilanteessa tehnyt, kuten vaikka tuossa kumppanitestauksen kautta teillä on ollut niitä demokahveja, mitkä varmasti, ovatko tuntuneet esimerkiksi ne hyödyllisiltä siinä teidän hankkeessanne? On tuntunut, ne on ollut hyviä ja sitten on just nähnyt, että miten muut on ratkonut ongelmia, koska kuitenkin usein havahtuu, että samojen asioiden kanssa painitaan ja sitten on vähän eri tavallakin ratkaistu ja samoin meillä on niitä virtuaalikahveja myöskin, missä sitten on aina vähän riippuen aiheesta keskusteltu ja niin kuin yhdessä yritetty löytää niitä ratkaisuja, niin se on ollut kyllä tosi hyvä ja mielenkiintoista se keskustelu siellä ja aina niin kuin tulee uutta tietoa. Itse asiassa eilen oli tässä tämmöisen JES-hankkeen työpajassa täällä samassa tilassa ja siinä jos puhuttiin tästä asemakaavan muutoksesta näin tietomallimuodossa ja sitten puhuttiin just ajantasa-asemakaavaa, että pahimmillaan sitä niin kuin pidetään oikeasti niin kuin tavallaan se piirretään jopa pahimmillaan uudestaan, että vaikka se on tuotettu, niin kuin, monesti tuletaan kuitenkin jo tietomallinakin kaavaa, toki ei ryhti yhteen toiminnan vielä, mutta siis tavallaan, että se tieto on niin kuin oikeasti digitaalista ja muuta, ja silti se voi olla, että vaihdetaan järjestelmästä toiseen, niin se joudutaankin osittain piirtää uusiksi, että kyllä tässä nyt vielä matkaa on, että se tieto jouhevasti liikkuisi eri paikkaan, mutta toivottavasti nyt sit on tämmöinen yhtenäinen kansallinen tietomalli, niin se sitten oikeasti liikkuisi helpommin se kaavatietokin. Tästä vähän päästiin tuohon kun alussa puhuttiin siitä, miten yhteentoimivuus on tällaista yhteistyönä aikaan vievää, niin yhteentoimivuus tarvitsee yhteistyötä, että menee eteenpäin, niin
vähän samoja kaikuja tässäkin. Ja ehkä jos jatketaan just tällaista yhteistyötä ja yhteistyönäkökulmaa laajemmin alalla, niin miten te näette, että alan järjestöt ja yksittäiset yritykset voisivat ottaa näitä uusia käsitteitä, koodista ja tietomalleja ja muuten vaan niin kuin yhteentoimivuuden käytänteitä parhaiten työssään mukaan. Ja no, tästä me keskusteltiinkin jo, mutta miten te koette, että vertaistuki esimerkiksi auttaa tätä prosessia? Joo, auttaa toki todella paljon. Ja, no, tietenkin niin nämä lakimuutokset nyt auttaa jo itsessään valtavasti, että on pakko tehdä asioita toisella lailla, niin se on todella positiivista omasta mielestä. Että siitähän se lähtee. Mutta toki niin kuin ne lain antamat vaatimukset vaikkapa nyt näille tietomalleille, niin ei missään nimessä haluta siihen tyytyä, vaan mennä paljon pidemmälle. Ja, no kaikki tämän kaltainen toiminta toki auttaa sitä, että saadaan niitä ajatuksia niin kuin kentältä koottua yhteen ja luodaan ohjeistuksia, yhteisiä ohjeistuksia, mihin toivottavasti mahdollisimman moni sitoutuu. Mutta käytännön tasolla kuitenkin päivittäisessä työssä, niin kyllä se aika pitkälti niin kuin kulminoituu siihen, että löytyy niitä kumppaneita, meidän tapauksessa nyt vaikka näitä suunnittelu- ja konsulttitoimistoja, että he sitten sitoutuu ja löydetään semmoisia yhteisiä kehityskohteita sitten, mitä sitten kehitetään tai ajetaan yhdessä eteenpäin. Silleen se toimii. No mä en tiedä, ehkä vastannut ihan tuohon järjestökysymykseen, mutta mietin vaan, että kun on tällaisia niin kuin isoja hankkeita, niin kuin, että tehdään jotain isoja allianssihankkeita tai tällaisia, missä on paljon eri osapuolia, niin ainakin siellä se on niin kuin tosi tärkeää, että heti alussa mietitään ne, tai niin kuin tuodaan esiin, että pitää niin kuin kaikkien puhua sitten samoilla termistöillä, että ehkä siinä jotenkin se vertaistuki sitten tulee, että tietysti se, että allianssissa usein se tieto jää myös vähän sit sinne hankkeelle, että miten sitä sitten jaetaan, että siinä varmaan sitten niin kuin järjestöt voi myös olla niin kuin auttamassa sitten sen tiedon, näiden esimerkkihankkeiden tiedon jakamisessa sitten muillekin. Joo, tämä allianssit oli kyllä kiinnostava esimerkki tähän, kun on kuitenkin paljon vaikka eri tekniikka-aloja ja eri yrityksiä ja viranomaisia ja muita mukana, niin tärkeää tällä yhteinen, että ymmärretään, mistä puhutaan yhdessä ja yhteiset termistöt. Mä jäin miettimään tällainen kuntasektori. Toki Kuntaliittohan nyt on semmoinen, mikä tekee tosi aktiivisesti työtä ja kokoo yhteen sitä tietoa ja välittää sitä niin kuin kuntanäkökulmasta. Mutta sitten toki kaupungin sisälläkin on eri toimijoita, että sitäkin kautta varmasti niin kuin kaavoitus- ja rakennusvalvonta, niin kuin sen yhteistyö ja sitten että sielläkin puhuttaisiin niin samoilla termeillä ja samoista asioista, niin se varmasti helpottaa niin kuin luvitusta, mutta myöskin sitten kaavoitusta. Mutta ehkä nyt tähän järjestöasiaan nyt en osaa sillä sanoa, mutta sitten taas just tämmöiset yhteiskehityshankkeet, siitähän sitä vertaistukea saa ja sitten myöskin toki ohjelmistotoimittaja, kenen järjestelmiä käyttää, että heilläkin on sitten yleensä muita kuntia käyttäjiä, niin sitten jos tämmöinen niin kuin yhteistyö sitten sitä kautta myöskin. Joo, kiitos. Entä nyt voi niin kuin ihan kunnon esimerkkejä antaa ja näin, että minkälaisia onnistumisen edellytyksiä ja haasteita te olette huomannut niin kuin just tässä yhteentoimivuuden saralta? No tuohon voi jatkaa vaikka silleen, että kyllähän se, niin kuin se tiedon jakaminen tai oppien jakaminen ylipäätään hankkeelta toiselle tai talon sisällä meillä pelkästään, niin onhan se aika hankalaa muun muassa sen takia, että kun se tieto ja data ei ole mitenkään yhteismitallista tai yhdenmukaista, niin ylipäätään jos ottaa jonkun yksittäisen asian, vaikka kustannustieto, niin kun se omena tai banaani ei ole sama siellä paikassa A ja B, niin kyllä se niin kuin tuottaa ongelmia, että miten, ja kaikenlainen mittaaminen ylipäätään niin on hyvin hankalaa, että tietenkin niin kuin absoluuttisia summia tai absoluuttista aikaa pystyy mittaamaan, mutta sitten me tietenkin haluttaisiin päästä paljon pidemmälle niin kuin sen analytiikan puolesta ja niin kuin oikeasti oppia ja kehittyä, niin kyllä se kaikki lähtee tavallaan siitä, että yhdenmukaistetaan se data. Ja me ei tietenkään yksin sitä pystytä tekemään, että
meillä se vaatii sen asiakkaan sitoumuksen siihen, niin, mutta myöskin niiden asiakkaan konsulttien, eli suunnittelijoiden ja muiden sitoumuksen siihen, että yksin sitä ei oikein pysty tekemään, eikä se välttämättä olisi kovin viisastakaan, että me jotain omia ohjeistuksia tai koodistoja tai ontologioita tai säännöstöjä luotaisiin, että sittenhän niitä olisi satoja Suomessa pelkästään ja sitten se tehottomuus häviää sitä kautta. Eli yhteistyö jälleen sekä niin kuin organisaation sisällä että välillä. Joo, kyllä tässä kanssa on sellainen paikka myöskin, meilläkin vähän tarkastellaan ehkä meidän prosesseja, mitä tietoa me tuotetaan missäkin vaiheessa ja minnekä se tieto sitten menee ja kuka sitä myöskin tarvitsee. Että vähän tämmöiset terävöittämistä, että sieltä ainakin saataisiin myöskin semmoiset turhat, mahdollisesti jos me tehdään päällekkäistyötä tai turhaakin työtä, että jos se tieto tulisikin jostakin muuta kautta, niin semmoista olisi syytä kyllä tehdä. Ja tässä niin kuin tietomallikaavoituksessa toki sitten se vähän mietityttää kuitenkin, koska ohjelmistolla on vähän erilaisia ratkaisuja kuitenkin, miten ne sitä koodistoja tulkkaa ja tekijöitä ja kaavoittajia on tosi paljon erilaisia, että tuleeko siitä niin kuin jos ajatellaan ihan kokonaisuutta tietomallimuutosta kaavoista, onko ne sitten kuinka niin kuin laadullisesti tasalaatuisia kuitenkaan, vaikka meillä on kuinka yhteiset koodistot ja määritykset. Ja toki se varmasti jos riippuu siitä ohjelmistostakin, että kuinka hyvin se ohjaa sitä käyttäjän, sen mitä se antaa sitten sen käyttäjän tehdä siellä. Mutta kyllä mä nyt myöskin näen tässä, että on paljon just potentiaalia siihen, että sitä tietoa, mitä tuotetaan kunnissa, niin sen niin kuin tehokkaampi hyödyntäminen olisi mahdollista. Ja se tieto olisi helpommin saavutettavissa sitten kaikille käyttäjille, kuka sitä tarvitsee. No varmasti jonkunlaista muutosvastarintaa aina tulee, kun aletaan puhua uusista asioista, mutta näkisin, että olisi niin kuin johdonmukaisesti tärkeää viedä näitä asioita eteenpäin ja ehkä tehdä ensin nyt se perustaso, mutta sitten on samaa mieltä, että pitää pyrkiä aina parempiin saavutuksiin, mutta ehkä niin kuin helpompi kuitenkin lähteä siitä niin kuin perustasosta nyt liikkeelle. No ehkä ei vielä tunnistakaan kaikkea, mitä on tulossa sitten eteen, mutta mielestäni tässä on tullut nyt hyviä ideoita siihen itsellekin. Joo, no hyvä kuulla, että on tässä keskustelussakin varmasti itse kullekin herännyt kyllä hyviä ajatuksia tästä. Ja itse asiassa sitä voisinkin kysyä seuraavaksi, että olisiko teillä vielä jotain huomioita päivän aiheeseen liittyen tai kanssapanelisteille kysymyksiä tai vaikka jotain terveisiä omista yhteentoimivuuden tehtävistänne tai vastaavaa. Toiveen listalle niin tuotetiedon yhdenmukaistaminen, niin siinä olisi kova juttu. Ja on aika iso ja vaikea asia, mutta toivottavasti siihen panostetaan jatkossakin. Onhan siitä kehityshankkeita käynnissä, vaikka PETK ja muita yhteisiä kehityshankkeita, mutta siinä olisi kyllä valtavasti tehtävää ja siellä olisi ulosmitoittavissa kyllä niin kuin läpimenoaikojen lyhentämistä ja kustannustehokkuutta ja kaiken näköistä muuta. Miksei vaikka kestävyysasioitakin. Toi oli hyvä toi kestävyyslisäys tuossa noin. Ehkä itse toivoisin vielä niin kuin näihin hankintakriteereihin myös niin kuin tätä tiedon vakiointia, että jokainen hankintapyyntö ei ole aina ihan tai tarjouspyyntö ei ole ihan erilainen, vaan että niinkin saataisiin jotenkin tätä tietoa vietyä mukaan, niin helpottaisi sitten tarjoajia kyllä ja varmasti niiden tarjousten analysoijiakin. No nyt on tällainen rakennettu tällainen ympäristön tietoa, sanat, että ne on nyt niin kuin vasta tullut, niin tämä on ehkä tämmöinen käyttöönotto ja niiden opetteluvaihe, että se saadaan niin kuin käyttöön ja toimintaa. Ja ainakin tietomallimuotoisen kaavoitukseen on tullut tämmöinen hankintaohje, kyllä on niin kuin ohjeistus, ainakin Kuntaliitto julkaissut, mutta varmasti ihan hyvä nosto tuo molemmilta kanssapanelisilla kyllä nuo aiheet. Kiitos teille osallistumisesta paneeliin. Voidaan vielä, että olisiko, no niin, just olinkin kysymässä, että onko kysymyksiä, täältä nousee 2 kättä, niin mä voin mun mikkini antaa tästä.
Joo, Teemu Kelkka, HSY. Ja muutama kysymys. Aloitetaan ensin semmoisella mielenkiintoisella kysymyksellä, että nyt meillä jonkinnäköisiä sanastoja on, jonkinnäköisiä malleja ja määrityksiä on tehty. Projekti päättyy. Niin kuin tiedetään, niin maailmassa mikään ei pysy. Niin minkälaisena te näette tämän niin kuin tulevaisuuden? Miten tämä yhteentoimivuus tästä niin kuin edelleen pidetään hengissä ja kehittämistä jatketaan ja kellä sitten on se riittävä päätäntävalta siihen, että kun sanasto uusitaan tai sanastoa aletaan tekemään, että nyt tämä on se sitten määritelmä. No niin, hyvä kysymys. No nyt jos mietitään vaikka tätä meidän kehityshanketta, missä tämä Fiksua on kehitetty, siihen on päässyt tiettyyn pisteeseen asti, sillä pystytään nyt jonkin tasosta tietomallimuotoista kaavaa tekemään. Se vaatii vielä jonkin verrankin kehittymistä, että vielä käyttäjäystävällisemmäksi ja että saadaan oikeasti kaikki toiminnot, että me pystytään sit aidosti tuottaa sinne Ryhdin tuotantojärjestelmään meidän kaavat. Niin se vaatii kyllä vielä työtä, mutta totta kai myös sitä jatketaan, koska meillä on myöskin siirtymäaika lähestyy kovaa vauhtia, että siinä on myöskin vähän niin kuin pakko päästä sitä maalia kohti. Joo, otetaan täältä sitten vaikka tuotannon näkökulmaa, niin toivottavasti näiden niin kuin vaikkapa nyt Tate tai Talo 2000 nimikkeistöjen kehittäminen jatkuu. Ja mikä on se keino, niin teidän kaltaiset yhdistykset ja tämän kaltainen toiminta, niin toivottavasti niihin saadaan niin kuin meitä ja meidän kilpailijoita ja samankaltaisia toimijoita osallistumaan siihen kehitykseen, että en minä oikein keksi mitään tämän fiksumpaa tapaa tehdä kuin tämä nykyinen tapa, että toivottavasti vaan jatketaan saman mallin. Ja sanotaan nyt vielä henkilökohtainen näkemys, että toivottavasti syntyy kilpailua, että sehän aina potkii eteenpäin, siis alan sisällä. No, tuli itselle ainakin nyt mieleen siis varmaan just Kuntaliitto, joka tässä nyt mainittiin, niin varmasti hyvä yhteinen toimijakuntien osalta ja sitten tietysti erilaiset järjestöt ja rakennustieto. No, en mä usko, että löytyy ihan yhtä tahoa, mutta pitäisin niin kuin tärkeänä myös, että seurataan tätä, että miten tämä lähtee nyt etenemään tämä hanke, tai siis tämä yhteen toimivuus, että meillä aika vähän ylipäätänsä tämmöistä seurantaa tehdään missä asioissa, niin näkisin tässä kyllä tosi tärkeänä sen, että sitä pystyttäisiin toteuttamaan. Ja taisi olla toinen kysymys. Joo, toinen kysymys liittyy sitten vähän tarkemmin sinne koodistopuolelle, että nythän helppoahan on ollut määritellä sitä asiaa, mikä tulee ihan vähän niin kuin lain antamana ja se terminologia niin kuin perustasolle. Mutta nyt sitten esimerkiksi sieltä on tullut sanastoa myöskin maanalaisista verkostoista ja muista verkostoista, ja se on vasta aika pintapuolinen. Et sitten kun aletaan menemään sinne niin kun syvemmälle sanastoon, yksittäisimpiin asioihin, niin miten te näette sen, että miten me voidaan alkaa puhumaan ylipäänsä samoista asioista muutenkin? Esimerkkinä vaikkapa, että mikä on kaivo. Niin, mulla on vähän sama vastaus kuin edelliseen kysymykseen, että ei kai keskustelun kautta, että täytyy vaan saada mahdollisimman iso laaja osallistujajoukko samaan pöytään ja lähteä niin kuin naulaa tai lukitsemaan niitä nimikkeistöjä, että ei kai siihen mitään oikotietä ole. Näin voisin kuvitella. Samaa mieltä, ei nyt tähän lisättävää. Joo, mulla olisi tässä koko taulullinen kysymyksiä, mutta en mä näitä kaikkia käy. Mä pohdin tässä näin, että teillä on tullut tosi hyvä niin kuin, kuvaus ja olette käynyt läpi tämän koko niin kuin, yhteentoimivan problematiikan ja se, että mitä pitäisi tehdä. Ehkäpä tälleen niin kuin, tähän loppuun, niin
Jos teillä olisi taikasauva, te pystyisitte sanomaan, että nyt kaikki toimii yhteen toimivasti tämän jälkeen, niin mikä olisi se terävöitystoimenpide, minkä te haluaisitte ensimmäisenä tapahtuvan tässä? Mikä olisi semmoinen, niin kuin, mitä pitäisi nyt, niin kuin, okei, en sano mitään johdattelevaa tähän näin, niin mikä olisi semmoinen, niin kuin, mistä saadaan niin kuin lisää voimaa tähän, koska tämä tarvii voimaa. Niin kuin me saadaan ihmiset kokoontumaan, me tunnistetaan kaikki nämä ongelmat projektin jälkeen aina, että miksei tämä tieto toimi ja ei muuta kuin syötetään PDF ja laitetaan sähköpostiin uudestaan. Mikä olisi se seuraava next level toimenpide? No tämähän lähtee meistä ihmisistä, että tämä tapahtuu tämä muutos, että kyllä mä niin kuin näkisin, että just siitä, että jokainen näkee sen oman tehtävänsä tässä näin ja että sitä ei voi niin kuin kerta kaikkiaan sivuuttaa, että mun kuuluu tehdä ja tämä tieto auttaa sitten siellä jatkossa niin kuin muita. Tuo oli hyvä nosto, mitä toit esiin. Mä nyt lähdin itse asiassa tätä ajattelemaan tällä ihan niin kuin oman työn ja käytännön kannalta, että kun on kaavoittaja, niin, niin kuin jos olisi vain yksi paikka, mistä mä löytäisin kaikki se mun kaavaan liittyvät lähtötiedot helposti ja saisin ne sieltä sinne taustaksi, niin se olisi kyllä niin kuin, tällainen niin kuin mun toive. No itsellä on tässä nyt niin kuin absoluuttisen negatiivinen näkökulma ja sitten on vähän positiivisempi. Niin mä aloitan siitä negatiivisesta, niin autoteollisuudessa se on käsittääkseni ollut aika lailla Tesla. Eli joku on ollut toinen niin ylivoimainen, että muilla on ollut pakko muuttua. Eli kilpailu. Niin se ainakin auttaa asiaa. Ja muuten niin tuskailen päivittäin asian kanssa. En tiedä, onko tämäkään positiivinen näkökulma nyt sitten, mutta päivittäin tuskailen sen kanssa, että aika hidastahan tämä muutos on. En ole keksinyt vielä keinoja, tai emme ole keksineet yhdessä keinoja, että kuinka tätä niin kuin saataisiin vauhdilla nopeutettua. Että todella hyvä kysymys. Yhteistyön laajentaminen. Ehkä niin kuin pitäisi saada ehkä tuolla ylemmällä tasolla, niin kuin johdon tasolla, näiden vaikkapa meidän niin kuin kilpailijoiden kanssa yhteistä semmoista keskustelua aikaan, että löytyisikö semmoisia yhteisiä kehityskohteita tai asioita, mihin kaikki voisi sitoutua, joka auttaisi kaikkia. Et pystyisikö semmoista niin kuin keskustelua jotenkin käynnistämään. Tiedän, että sitä jollain tasolla käydään koko ajan, mutta olisiko siellä ne keinot? Että se voi olla, että täällä niin kuin meilläkin kun on iso talo ja täällä matalemmalla omalla tasolla, kun käy keskustelua henkilöiden kanssa, niin tahtoa on, mutta sitten onko niin kuin niitä keinoja tavallaan todellisuudessa sitten voimakkaasti edistää niitä asioita. Se jää vähän semmoiseksi liian pienen joukon puuhasteluksi se kehitystyö. Se ei niin kuin tahdo jalkautua tai levitä. Se on ehkä se iso ongelma tässä. Kutsukaamme siis itsemme johdon puheille. Hyvät nostot. Yksi paikka tiedolle, osaaminen, kilpailu, yhteistyö. Siinähän niitä oli. En mä jatka enempää näitä kysymyksiä. Onko muita? Ilmeisesti chatissakaan ei ole. No, kiitos tosi paljon hyvistä kysymyksistä täällä paikan päällä ja erityisesti kiitos hyvästä keskustelusta meidän panelisteille. Ja sitten voidaankin, tässä olikin vähän kysymyksiä, koski tätä tulevaisuusnäkökulmaa, niin meillä onkin sitten loppukeskustelu enemmänkin just tätä loppuinfo enemmän, että miten mennään eteenpäin. Eli meillä olisi seuraavana Kaisu Laitinen, miten tästä eteenpäin käyttöönoton tiimoilta. Kiitos. Kiitos. Olipa hyvä ja mielenkiintoinen paneelikeskustelu. Heräsi kyllä paljon ajatuksia itselläkin tuohon ja varmaan loppuraporttiin saadaan näitä kyllä sisällytettyä ajatuksia tuosta myös. Mä näytän vähän mitä materiaaleja on hyödynnettävissä ja sitten ehkä tämän jälkeen on hyvä myös patistella ja
ideoita herättää, tai meidän suositusta, että mitä tässä voi nyt askeltaa sitten itse kukin ja omassa organisaatiossa ja yhteistyössä. Ja tosiaan tässä sanastot, koodistot, tietomallit, käyttöönottoprojektissa niin on tämmöiset, mistä Tommikin mainitsi, niin viestintämateriaalit laadittu, ja siellä on tosiaan kaikki kenen mielenkiinto ollaan nyt toivottavasti saatu herätettyä ja innostus tähän asian yhdessä edistämiseen, niin näille eri rooleille on sitten tehty noi tämmöiset koosteet, joissa kerrotaan vähän, että mitä se tiedon yhteentoimivuus on sen roolin näkökulmasta ja sen roolin työn näkökulmasta, mitä hyötyjä siellä on, sitä motivaatiota, mitä täällä kanssa toivottiin syntyväksi. Ja noiden kansidiat tuossa tosiaan näkyy, eli siellä on organisaatioiden johdolle, ja ehkä tämä paketti voisi olla hyödyllinen myös meille kaikille, eli että mennään ton paketin kanssa sinne johdon puheille, mistä tuossa oli puhetta. Sitten organisaatioiden kehittäjille, siellä on mahdollisimman konkreettista, että millä stepeillä sitä oman organisaation yhteentoimivuustyötä voisi saada eteenpäin koottuna. Ja sitten ihan kaikille asiantuntijoille, eli mitä kuka tahansa meistä voi tehdä ja miten lähteä etenemään omassa organisaatiossa ja kumppaneittenkin kanssa. Noista paketeista löytyy sitten myös koottuna lisämateriaaleihin linkkejä. Sitten meillä on tallenne siitä mainitusta koulutuswebinaarista, ja siitä tulee linkki luultavasti sinne yhteentoimivuussivustollekin. Ja sitten näiden yhteentoimivuusinfojen, eli tämänkin infon tallenne tulee sitten saataville kaikille, että voi tästä katsoa sitten uudestaan, että mitäs me suunniteltiin ja puhuttiin ja mitä hyviä ideoita tuossa paneelikeskustelussakin nousi. Ja noissa äskeisissä paikoissa ja siellä ympäristöministeriön yhteentoimivuussivustolla, niin siellähän on aineistoa ja materiaaleja, sitten on kaikenlaisia koulutusvideoita myös esimerkiksi e-oppivassa, niin niitä kaikkia tietenkin saa hyödyntää myös, ja toivotaan, että niidenkin ääreen ihmiset löytää. No niin kuin ihannemaailmassa, mitä seuraavaksi tapahtuisi, niin tässä on tämmöinen aika laaja kartta, että miten asiat sitten etenis. Toki semmoinen niin kuin realismi näissä pitää aina olla mukana, mutta tämähän tosiaan tapahtuu monella tasolla, tämä tiedon yhteentoimivuuden tulosten käyttöönotto, sanastojen, termien käyttöönotto. Niitä tosiaan tuolla ylätasolla pitäisi hallita, jotta saadaan yhteensovitettua eri toimijoiden välillä niitä termejä. Se voi tapahtua monella tavalla, joko keskitetysti tai sitten niin kuin tässä oli ilahduttava tahtotila yhteistyölle, niin se on kaikkein parasta niin, koska se samalla myös sitouttaa ja ottaa omaksi sitä asiaa kaikilla niillä osallistujilla. Sitten voi olla tämmöisiä hankkeita, joiden kautta asioita edistetään. Sitten mennään ihan tänne yksittäisiin kokonaisuuksiin ja kohderyhmiin. Eli tämä käyttöönotto ja jalkautus tai implementointi, millä termillä haluakaan puhua, niin sehän on aika moniulotteinen ja haastava asia. Että kyllä me saadaan töitä tehdä tämän eteen, mutta ainakin itse olen kokenut, että se on myös erinomaisen antoisaa sitten, kun asiat lähtee etenemään, niin siitä tulee tosi hienoja juttuja aikaan. Nyt tässä projektissa tosiaan on tuohon kohderyhmien segmentointiin ja sitten tähän viestintäkampanjaan ja viestintämateriaalit, webinaarit, tämä keskustelu täällä, niin näihin paneuduttu, mutta tuossa jää vielä sitten paljon kartalle toimenpiteitä ja mahdollisuuksia edistettäväksi. Ja mitä sitten voi kukakin tehdä, jos joku oli seuraamassa sitä ensimmäistä yhteentoimivuusinfoa tänä vuonna, oliko se touko- vai kesäkuussa siellä vaihteessa, niin on tutun näköinen kalvo, eli tuolla oikeassa yläkulmassa on noi kohderyhmät, roolit,
Ja sitten tuossa alla on tuommoinen vaikuttavan käyttöönoton tai jalkautuksen ketju. Ja siitä voi saada innotusta lähteä liikkeelle. Ja sitten tähän on myös erilaisia tapoja. Eli me voidaan viestiä, me voidaan kouluttaa ja ohjeistaa ihmisiä. Ja sitten voidaan tehdä make it happen, eli lähteä valtamerilaivalla liikenteeseen siellä omassa organisaatiossa ja laittaa asiat tapahtumaan, mennä sinne käytännön työn ääreen ja tehdä yhdessä asioita ja suunnitella ja viedä niitä sinne käytäntöön. Sitä nuo paatit tuossa kuvaa. Ihan sillain kiteytettynä, mitä kukakin voi tehdä, niin toki niin kuin sitä omaa toimintaa ja omia tietotarpeita, minkälaisia asioita pöydällä pyörii, tarkastella, olla kiinnostunut, miten se oma työ sujuu. Sitten tämä verkostoituminen, yhteistyö, vertaistuki, niin tämä on todettu kyllä tosi laajasti tarpeelliseksi, mutta myöskin hyödylliseksi. Ja suu kannattaa uskaltaa avata, ei nämä ole niin kuin helpompia kenellekään nämä asiat, joten se ymmärrys ja semmoinen yhteinen tahtotila muodostuu juttelemalla. Ja sitten ne kokemukset muodostuu tekemällä. Tunnistetaan sitten noita yhtymäkohtia, kun tutustunut näihin yhteentoimivuustyön tuloksiin, eli niihin sanastoihin, koodistoihin, tietomalleihin, tarkastellut sitä omaa työtänsä, niin sieltä alkaa palaset sitten loksahdella kohdalleen. Ja sen jälkeen voi lähteä testailemaan tai ihan jo kokeilemaan käytännössäkin, että miten näitä voisi hyödyntää ja mihin ne voisi sopia ja sitten tosiaan sinne toteuttamaan ja jakamaan kokemuksia. Ja sitten mä näytän vielä tämän meidän kartan, eli tässä hommassa on mukana asiantuntijat ja muut työntekijät. Tämä koskee meitä kaikkia, mistä halutaan, että tietoa siirtyy vaikka ihan työmaan jostain lapion varresta, että mitä tein tänään ja mitä sieltä löysin ja minkä sinne peittelin, niin sen halutaan kulkevan sinne muiden tietoon. Mutta jotta tämä olisi heille helpompaa, niin sitten tosiaan tämä sääntelystä ja ohjauksesta, eli siitä johtamisesta ja sitten myöskin koulutuksesta vastaavat tahot halutaan tähän mukaan. Tämä koulutus oli jännä, mä vielä sen verran opponoin, että ei tullut esille tuossa paneelissa ja sitä usein ajatellaan, että no nuoret tekijät, sieltähän me saadaan virtaa kanssa, että se on ehkä semmoinen myös yksi tämmöinen mahdollisuus ja siellä on digiajattelua jo tosi sillain syvällisesti, niin koulutus yksi tärkeä, mutta sitten tämmöinen niin kuin työelämän mittainen koulutus toisena tärkeänä näkökulmana. Ja yhteiset järjestöt ja muut lukeutuu tähän keskimmäiseen palikkaan myös, eli nämä tuotetut tietomääritykset osana kaikkia nimikkeistöjä, ohjeita, toimintatapoja. Ja sitten organisaatioiden kehittäjät, joilla on vaikutusta ison porukan toimintaan, jotka mahdollistaa ja luo niitä toimintatapoja. Niin tämä on tärkeä porukka myös ja ehkä semmoinen linkittävä ja liimaava tuossa kahden muun joukkionkin välillä. Tämä oli tässä ehkä lyhyesti mun osalta, niin kiitoksia omalta osalta kaikille ja erityisesti panelisteille. Tämä oli todella hyvä paneelikeskustelu. Kiitos Kaisu. Nyt varmasti kaikilla heräsi toivottavasti motivaatio käydä vähän tutkimassa näitä materiaaleja ja omaksumassa omaan työhönsä. Kyseisen kun aikaa on, että tästä onko kysymyksiä herännyt? Ei paikan päällä ole käsiä. No sitten mennäänpäs asiassa eteenpäin. Eli tässä näytettiin vähän, että miten itse voitte ottaa näitä asioita käyttöön ja itse omassa työssä menette eteenpäin, mutta kuullaan nyt ympäristöministeriöltä, että miten edetään niin kuin yhteentoimivuustyön saralta. Kiitos. Kiitos ja tervehdys kaikille
tässä muutama sana tosiaan siitä, että mitenkä nyt kun Ryhti-projekti päättyy, niin jatkuu tämä yhteentoimivuustyö sitten ajatuksellisesti. Eli 2 diaa hieman tästä niin kuin Ryhti-projektin varrelta. Eli ollaan siirtymässä niin kuin selvästi tähän käyttöönotto- ja siirtymävaiheeseen, käyttöönoton ja myöskin ylläpidon ja miksei myöskin huoltovaiheeseen, selkeä analogia rakennuksen käytön ja rakentamisen osalta. Ja sitten ennen kaikkea katsotaan vielä pidemmälle siinä, että vakiintuminen ja jatkosovellutukset on se, mitä sitten on mahdollista tehdä, ja siinä sitten on kehittäjillä verraton rooli. Mutta se erityisesti, mihin kaiken toiminnan Suomessa tulee kohdentua, on tietysti tuo visio, mikä rakennetun ympäristön digitalisaatiolle on asetettu. Eli meillä on maailman parasta tietoa, ja sille perustetaan hyvinvointia sekä kestävää elinympäristöä ja kestävää kehitystä. Ryhti-hankkeen dioista lainaten edelleen se, että meillä on ollut hyvinkin vahva säädöspohjan muutos ja uudistus, ja se on nyt, voidaan sanoa, että se vaihe on nyt pitkälti läpikäyty. Eli säädöspohja, lainsäädäntöpohja on kunnossa, ja se omalla tapaansa takaa sitten tämän digimuutoksen. Ryhti-hanke on ollut se kantava voima kutomassa tätä ja rakentamassa järjestelmää, ja sen lisäksi tulee sitten jatkossa vielä tämä kulttuuriympäristön tietovaranto, jolloin rakennetusta ympäristössä saatava tieto laajenee entistä enemmän. Ja välissä on ollut tämä yhteentoimivuustyö, josta on paljon näissä infoissa ja tänäänkin puhuttu ja sen merkityksestä. Ja tässä ehkä tuo pieni viiva tuon vuosiluvun perässä on se, että se on jatkumo. Se, että se on nyt luotu, sitä kannattaa käyttää, mutta ajassa sitä täytyy myös omalta osaltaan huoltaa. Mutta vaikka Ryhti-projekti päättyy, niin silti sinne vision vuosiin ja vuosikymmeneen on vielä tovi matkaa. Ryhti-projektihan jatkuu niiltä osin, että kuitenkin kuntien ja maakuntien liittojen toimeenpanotuki, eli nämä kuntatukihankkeet on käynnissä vielä. Ja sitten mikä Ryhti on asettanut itselleen myöskin on tuo sininen laatikko, eli jatkuva toimintatapojen ja teknologioiden kehittäminen. Yhteistyöhän on tässä Ryhti-hankkeen aikana ja erityisesti myös yhteentoimivuustyön aikana ollut se kantava voima. Se meidän peruskehikko on tässä ollut tämä eurooppalaisten yhteentoimivuuden periaatteiden mukainen neljako, joka nyt hyvin pitkälti tänne toiminnan yhteentoimivuuteen ja tekniseen yhteentoimivuuteen painottuu varmasti lähivuosina, koska tuo semanttinen sanastot, koodistot, tietomallit on nyt tämän lainsäädäntöpohjan kautta tehtynä, ja myöskin sääntelyn yhteentoimivuutta on edistetty sitten uusien sääntelyn pykälien kautta. Ja tämän kokonaisuuden tavoitteena on tämä integroidut julkiset palvelut, ja se tarkoittaa ihan valtakunnan mittakaavaa, eli ei pelkästään KIRA-alaa, vaan muut myös toimialat tämän omaksuessaan sitten voivat toteuttaa. No se ministeriön ponnin on myöskin tuolla tiedonhallintalaissa, eli erityisesti tuon 6. pykälän mukaan on lähdetty viemään tätä meidän yhteentoimivuustyön laatuajattelua. Eli tämän 6. pykälän toteuttamiseksi meillä on ollut yhteentoimivuustyön teemaryhmät, alaryhmät, jossa on keskusteltu asioista, erilaiset tukevat hankkeet ja ryhtijärjestelmää pystyttävät hankkeet on käyty siellä läpi. Ja se, miten se on ministeriön toimenkuvaan tullut, niin ollaan sillä tapaa otettu hyvinkin vakavasti tämä, että on meidän työjärjestyksessä tämä voimassa olevaksi hyväksyminen näiden meidän säädösten osalta erityisesti, mistä nyt me erityisesti ollaan vastuussa, niin on meidän työjärjestyksessä, eli kansliapäällikkö hyväksyy uudet asiat ja poistot, ja sitten asianosaisen osastonjohtaja sitten hyväksyy muutokset, eli meillä on myös muutoksen hallintamalli sitten tähän aineistoon, ja yhteentoimivuusalustallahan nämä sitten löytyy vihreällä leimalla nämä voimassa olevat. Mutta kuten jo mainittiin, niin Ryhti-hanke oli projekti tai on projekti,
ja projektin ominaisuus on, että se päättyy jossain vaiheessa, ettei siitä muodostu prosessia. Ja tässä ne keskeisimmät asiat, joita jo hieman on valotettukin tuossa aiemmissa diojen yhteydessä, mutta eräänlainen liinaaminen on tietysti edessä, koska lähdetään hieman yksinkertaistamaan tätä meidän yhteentoimivuustyön rakennetta. Ja ehkä voi sanoa sen, että se sisältö ei muutu, vaikka rakenne kevenee, niin tavoitteena on kuitenkin säilyttää se keskustelu ja tämä yhteentoimivuustyö yhteistyöfoorumina erityisesti ja sen keskustelun alustana. Tässä on nykyinen malli, millä on toimittu jo pidempäänkin, eli 6 ryhmää. Semanttisen yhteentoimivuuden alla on nuo 3 alaryhmää, jotka on hyvin yhteneväiset tähän meidän lainsäädäntöpohjaan ja valmisteltaviin tietoaineistoihin. Ja se uusi malli on, kuten mainittiin, hieman kevennetään, niin on ajateltu tämän kaltaista mallia, eli silloin nämä kaikki sulautuvat yhteen kokonaisuuteen, mutta sisällöt pysyvät kuitenkin samana. Eli se keskustelu jatkuu asiasta ja kokonaisuudesta kuitenkin. Ja mikä sitten varsinaisesti muuttuu? Toki nimeähän voidaan muuttaa. Meillä on työnimi, että olisimme ehkä yhteentoimivuusverkosto rakennetun ympäristön tiedolle, mutta korostetaan, että on tässä vaiheessa vasta työnimi ja ennen kaikkea edelleenkin avoin kaikille kiinnostuneille nykyisen kaltaisesti. Ja se uusi verkosto tai se uusi rakenne käsittelee ne aivan samat asiat ja jäsenyys, eli kaikki tälläkin hetkellä mukana olevat ovat niin sanottuja vanhoja jäseniä, eli siirtyvät samoilla jäsenyyspekseillä sitten sinne kuhunkin substanssiin keskustelemaan tai substanssin alla keskustelemaan. Ja se muutos, koska tässä ollaan kuitenkin säädöspohjaisessa vastuussa itse ministeriö, niin tämä koordinaatio siirtyy YM:n tehtäväksi. Eli silloin järjestäydytään varmaan myös itse hieman sisäisesti tämän kirjauksen mukaisesti, niin kuin tuossa on, että vetäjät tarkentuvat myöhemmin ja ulkopuolinen fasilitointi päättyy, mikä meillä nyt on ollut useamman vuoden käynnissä. Ja merkityksellisintä on tässä myös se, että tämä kokoontumissykli, joka on nyt ollut 1-2 kuukauteen, niin harvenisi merkittävästi ja silloin se olisi noin 4 kertaa vuodessa, eli varmaan 2+2 mallilla kevät-syyslukukausi. Ja tiedon jakaminen on ollut kaikin puolin ensiarvoisen korkeassa asemassa tässä yhteentoimivuustyössä, eli meidän YM:n verkkosivuilla on rakennetun ympäristön digitalisaatiosivu ja sen alla rakennetun ympäristön tiedon yhteentoimivuus, ja sitä muokataan nyt sitten hieman tämmöiseksi vielä enemmän aikaa kestäväksi, ja jotta se pystyisi palvelemaan sitten tämän aineistojen saatavuuden, mutta myöskin sitten tähän yhteentoimivuustyöhön ryhtymiseksi. Siellä on opastusta ja viitoitusta siihen, miten esimerkiksi sanastotyöhön ryhdytään ja mitä kaikkea pitää sitten siinä ottaa huomioon. Tällainen, eli mikä muuttuu? Vastaisin, että ei kovinkaan paljon, että keskustelu jatkuu edelleen, vuorovaikutusta halutaan jatkaa edelleenkin, ja tosiaan tähän ylläpito, käyttö, siirtymävaiheessa ollaan, ja ne kuntatukihankkeetkin jatkuvat, eli varmasti sitä keskusteltavaa riittää, ja tässä on kaikilla todella suuri rooli, oli sitten liike-elämän yritysten edustaja, kuntien, julkisen sektorin, valtion edustajat, niin keskustelu auttaa aina. Ja aivan lopuksi tietysti täytyy sanoa, että tämä on ollut todella hieno ponnistus. Monta tuntia keskusteluja, monia hankkeita, noin 60 erilaista konsulttihankintaa yhteentoimivuuden tiimoilta. Ja ei enempää tai vähempää ei voi sanoa kuin suuri kiitos tästä työstä tähän mennessä, mutta niin dramaattista tämä ei ole, koska juuri kerrottiin, että tämä jatkuu. Mutta tähän mennessä niin todella hieno saavutus
ja tällä perusta on pystytty luomaan rakennetun ympäristön digitalisaatiolle ja miksei Suomenkin kilpailukyvylle. Ja kuva on valittu kyllä ihan viestimään sitä, että yhteentoimivuustyö tarjoaa kyllä avaimen moneen ja miksi ei sitten olisi niin utelias, että kokeilisi sitä sopivuutta tuohon lukkoon ja katsoisi, että mitä tuon oven takaa oikeasti aukeaa. Kiitos. No niin, nyt ollaan päästy tässä asialistassa jo loppuun asti vähän etuajassa ja kiitos kaikille esittäjille ja panelisteille ja totta kai kaikille paikalla olleille joko paikan päällä täällä tai sitten linjojen kautta. Voisin vähän lainata, no nyt ei enää näy siellä striimissä, mutta avainkuva-analogiaa, että eiköhän me olla saatu tästä kaikki vähän nyt vinkkejä sekä panelistien keskusteluiden kautta että meidän tämän projektin tiimalta esittelemien materiaalien kautta siitä, että miten me nyt otetaan nämä yhteentoimivuustyön tulokset käyttöön työssämme ja edistetään yhteistyöllä yhteentoimivuutta. Mutta kiitokset jokaiselle osallistujalle ja hyvää yhteentoimivaa loppuvuotta ja tulevaa vuotta.